Coverlines vastenpäri. Radio Explosion. Joulukalenteri. Margot. Rakkaat kuulijat, tänään meillä on vieraanamme Suomen prinssi ja prinsessanimet ry:n toiminnanjohtaja Marso Hietalahti ja yhdistyksen tilintarkastaja ja toinen nimenkirjoittaja Angelica Mötjönen. Tervetuloa. Se on Marso. Anteeksi, mitä? Mun nimi on Marso. Ei Marso. Siis sulla lukee tässä, että Marso, siellä. Just niin. Marsu. Sä siis haluat, että sun nimes lausutaan Marsu? Ei. Ei, en halua, että mun nimi lausutaan Marsua. Mun nimi on Marsu. Marsu on tosi suloinen ja söpö nimi, toisin kuin Marko, joka on ihan tavallinen, tylsä ja jollakin tavalla kolkkonimi. Vähän kova nimi. Okei. Sun nimi on siis Marsu ja se lausutaan Marsu. Just niin. Ja sitten meillä on toisena vieraana Angelica Afmökönen. C:llä ja kahdella G:llä. Sirpa. Anteeksi, mitä? Sirba. Mitä? Se lausutaan Sirba. Pehmeällä ja muodokkaalla B:llä ja hieman S:ään taittavalla Z:llä. Siis sun nimes kirjoitetaan Angelica C:llä ja kahdella G:llä, mutta se lausutaan Sirba. Kyllä. Nyt mun pitää kysyä, että mistä se moinen käytäntö juontaa juurensa? Mutta miksi sun nimes on just Karhans? Tarvitaanko siihen joku syy, että sun nimes on just se? Mitä se on? Siis vaikka Angelica C:llä ja kahdella G:llä, mutta lausutaan Sirba. Vittuilet sä. Turpa kiinni, Marsu. Vittuilet sä, Karhans. Ei, mä esitin vaan kysymyksen. Kun mä oon tässä nyt vähän hämilläni näistä nimikysymyksistä. Vittuilet sä. Turpa kiinni kuin molemmat. Eiköhän meidän tämänkertainen kalenterimerkintämme sitten ollutkin tässä. Kiitän meidän vieraitamme ja toivotan oikein hyvää joulun odotusta. Kiitos Timo kahdella P:llä ja tupla S:llä sekä Riitta kuulla ja makkara perunoilla. Vittuilee. Oi saatana, miten huonoa huumoria. Hyvää joulun odotusta, rakkaat.